Terve, mun nimi on Perttu Suikkanen Rittalilta. Mä oon Sanna Boginski, moikka. Me tultiin tänään puhumaan keskusrakenneratkaisuista ja me Rittalilla halutaan edistää turvallista ja standardin mukaista keskusrakentamista tarjoten meidän asiakkaille valmiita keskusrakenteita, mitkä on testattu IEC 61439 mukaisesti. Meiltä löytyy keskusrakenteita 6300 amperia asti, mutta myös virtakiskoratkaisuja, mistä me tänään puhutaan tässä meidän uudesta tuotteesta Reline X. Tämä on yksi helpompia tapoja saada IEC-mukainen keskusratkaisu aikaiseksi. Eiköhän me katsota, miten tämä virtakiskoalusta lähdetään kasaamaan. No niin, eli alusta koostuu erilaisista moduuleista. Meillä on valittavina 200 millin levyisiä moduuleita, myös löytyy 100 millin levyisiä moduuleita ja 54 millin leveitä moduuleita. Meillä on tänään tässä alusta, mikä koostuu 200 millisestä moduulista ja sitten päätypalasta, mikä on tosissaan se 54 milliä leveä. Ja alustan kasaaminenhan lähtee liikkeelle niin, että laitetaan Lego-palikoiden omaisesti alustat yhteen tai moduulit yhteen näin painamalla. Otetaan päätypala myös täältä, eli samalla tavalla helposti paikalleen. Sitten me kannattaa asentaa ensimmäinen päätypala alustan päätyy, jotta meidän kuparien asentaminen myöhemmin olisi helpompaa. Ja tässä kohtaa mä sanon, että meillä menee tähän alustaan maksimissaan 30 x 10 kupari, millä saadaan IEC-mukaisen testauksen mukaan 800 amperia kuormitettavuutta vaakatason asennuksessa. Ja nythän kun se kisko asennettiin, niin oliko tässä valittamissa myös 5 milliä paksu? Totta, hyvä pointti. Tähän menee myös tosissaan 5 millin paksuinen kupari. Ja jos me halutaan käyttää 5 millin paksusta kuparia, niin meillä täytyy olla tämmöiset mustat kiskopitimet alustan sisällä käännettynä oikeaan asentoon. Eli täältä sitten kun tällaisten kanssa leikkii, niin näkee, että täällä lukee 5 tai 10 ja sen mukaan, että kumman paksusta kuparia käytetään, niin valitaan se asento. Nyt kun meillä on 10 millinen, mikä me asennetaan, niin asennetaan se silleen tietysti, että me nähdään, että se on 10 milliselle oikea asennussyvyys. Ja kiskot menee helposti paikalleen alustaa liuuttamalla. Ei vaadi erikoisosaamista millään tavalla. Ja oliko modulaarinen, mihin mittaan asti pystyy rakentamaan kiskon? 2400 milliä on maksimipituus, mitä pystytään yhdellä alustalla rakentamaan. Ja nyt kun meillä on kiskot sisällä, niin laitetaan viimeinen päätypala paikalleen. Lukitaan kiskosta sinne sisään. Sitten asennusteknisesti aina, mitä pitää muistaa, niin päätypalan kosketussuojaus ensimmäisen. Täällä tämmöiset pienet nystyrät, mitkä sitten on vaikea jälkipäin asentaa, niin täytyy ujuttaa tuonne päätypalan sisälle. Katsotaan, miten mulla nyt onnistuu. Näin, se on siellä paikallaan. Sitten laitetaan viimeisetkin kosketussuojausosat paikalleen. Näin. Menee ihan vain napsauttamalla. Oliko siinä jotain vinkkiä, että kummin päin sitten? Siellä on nuolia löytyy täältä. Kyllä, näin. mainio kysymys. Täällä on kaikissa paloissa nuolet, mitkä merkkaa, että kumpaan suuntaan se pala laitetaan kiinni. Ja jos nuoli osoittaa ylöspäin, niin silloin se on oikea päin, jos meillä on alusta tietysti samansuuntainen. Joo. Viimeiseksi lukitaan täältä nämä kosketussuojat paikalle, eli standardikin mukaan purkaminen ei pitäisi ilman työkaluja olla mahdollista, niin kun lukitaan näillä paikalleen, niin silloin meillä on alusta valmiina. Joo. Huomaa ihan selvästi, että ei tänne sormia saa tänne väliin, ja kyllä täällä kuparit näkyy sitten ihan selvästi. Kyllä, eli IP2X-luokitus valmiiksi, eli testisormistandardin mukaan ei mene läpi tuosta ritiliköstä. Me pystytään laajentamaan tämä myös IP3X asti erillisillä tämmöisillä paloilla, mitkä sitten peittää tuon kuparin tästä eturitiliköstä piiloon. Tuossa oli erinäköisiä adaptereitakin sitten, mitä on valittavissa tänne. Onko näin? Kyllä. Eli nyt jos mietitään vaikka esimerkkiä, miten tätä voisi hyödyntää sitten keskuksessa, että meillä olisi 800 ampeerinen keskus, missä päävirtakiskona olisi tämä alusta, niin me voidaan tuoda pääkytkimeltä syöttö tämmöisen liitäntäadapterin kautta tähän alustaan, ja mä asennan sen vaikka tässä kohtaa tuohon keskelle näin, ja näissä adaptereissa on kiva juttu se, että nämähän menee paikalleen valtaosin ilman työkaluja, eli painetaan kosketussuojauksen läpi ja vedetään paikalleen, jolloin adapteri on valmiiksi oikeassa momentissa. Ei tarvitse momenttia vainta, ei tule inhimillisiä virheitä asennuksessa, ja
koska adapterissa ei olisi mahdollista kiristää, niin silloinhan se myös pysyy oikeassa momentissa koko keskuksen elinkaaren ajan ja ei pääse silloin muodostuu löysiä liitoksia, mikä on ilmeisesti se, tai onkin se kaikista yleisin vikaantumismekanismi keskuksissa. Siellä on erinäköisiä sitten, onko nämä jotenkin valmistajasidottuja nämä adapterit vai sopiiko katkaisijat eri valmistajilta tähän? Käytännössä kaikki, mitä markkinoilta löytyy, esimerkiksi kompaktikatkaisija-adapterit, niin me ollaan testattu Rittalilla eri katkaisijavalmistajia. En nyt muista lukumäärään kuinka monta eri valmistajaa, mutta väittäisin, että mitä markkinoilta vaan löytyy valmistajan, niin niille löytyy sitten oikea adapteri. Eli vastauskysymykseen on testattu. Joo, ja sitten siellä näyttää olevan tuommoista, onko toi Dinikisko-tyyppinen adapteri? Kyllä. Laiteadapteri. Eli jos meillä olisi vaikka johdonsuojakatkaisija tai moottorisuojakytkin tai joku laite, mikä menee dinkiskoasenteisesti keskukseen, niin me voidaan käyttää tämmöisiä laiteadaptereita, missä on tämmöinen dinkisko-osio tässä adapterissa. Ja tämäkin menee samalla tavalla kiinni tähän alustaan, eli painetaan ja vetää paikalleen. Saadaan helppo ja nopea asennus ja sitten kytketään vaan tietysti adapterin liitäntäjohtimet paikalleen komponentille. Miten sitten, jos meillä puhuttiin siitä, että siellä pystyy olla pienempi kiskovahvuus tuolla sisällä, niin käykö samat adapterit silloin? Käy. Hyvä kysymys. Adaptereissa täytyy valita niin kuin tässä alustassa itsessään, eli valitaan se joku 5 tai 10 millinen vahvuus, niin adaptereissa valitaan samalla tavalla. Tehtaalta nämä adapterit aina 5 millin asennuksella turvallisuussyistä, eli jos meillä olisi tilanne, missä sitten asentaja olisi asentanut 5 millisen kuparin alustaa ja asentaisi sitten 10 millisellä asetuksella olevan adapterin, niin sehän ei tietysti silloin kiristy oikein. Eli nämä täytyy aina nämä adapterit sitten, riippuen adapterista, niin eri tavoin säätää. Eli tässä adapterissa nyt vaan säätäminen onnistuu 5 millistä 10 ihan vaan nämä asennuskynnet nostamalla. Ja nyt kun se on 10, niin esimerkiksi tämmöinen D-tyypin sulakepohja menee mukavasti paikalleen keskukseen samalla tavalla. Ja tämä on tämmöinen D-switch-malli, tämä sulakepohja, eli pystytään sitten vaihtaa kiskoston jännitteellisenä D-tyyppisulakkeet tästä alustasta niin, että käännetään tietysti adapteri virrattomaksi, jonka jälkeen saadaan sitten sulakepohjat irti ja vaihdettua sulake sisään. Oliko tämä asennettavissa miten päin? Eli onko vaan vaakataso rajoitteena vai tuleeko jotain muita? Pystyykö asentamaan pystyyn? Pystyy asentamaan pystyyn, eli niin kuin sanoin aikaisemmin, niin 800 amperia on siinä vaaka-asennuksessa maksimikuormitus tällä 30x10 kuparilla. Voi asentaa myös pystyyn, on testattu, mutta käytännössä 10% joudutaan ottaa kuormituksessa pois johtuen heikommasta lämpenemästä. Eli lämpenemä tietysti tämmöisessä pystyasennuksessa on heikompaa tällä kiskostolla, koska lämpö siirtyy ylöspäin, jolloin se tietysti lämmittää tätä kuparia itsessään, mikä täällä alustassa on sisällä. Onnistuu myös kattoasenteisena, eli jos meillä olisi vaikka akkuvarasto, sovellus, niin me voitaisiin asentaa tämä sitten kattoasenteisesti kaappiin ja kytkeä sitten akustot kiinni sitä kautta. Eli on jotain rajoitteita, vaan liitäntäadapterit käy silloin? Kyllä, pelkät liitäntäadapterit siinä tapauksessa, kun se on kattoasenteinen. Joo. Puhuttiin siitä IEC-hyväksynnästä, niin onko muita hyväksyntöjä, kuten Marine tai UL? Kyllä, UL-hyväksyntä löytyy jo nyt. Marine-hyväksyntä on tulossa. Meillä on osatestauksessa mennyt jo läpi, mutta tässä lähiaikoina tulee myös sitten Marine-sertit saataville, jolloin sama kisko käy myös Marine-sovelluksiin. Joo. Ei ole puhuttu vielä siitä ehkä kaikkia kiinnostavasta faktasta, mutta oikosulkukestoisuus, se on yleensä semmoinen, mikä keskuksista välillä saattaa ehkä jäädä tai on epäselvää tai muuta, niin millaiset oikosulkuarvot on tässä? No hyvät, että maksimissaan ICV-arvo 500 millisekuntia tällä alustalla on 65 kiloampeeria. Sitten riippuen siitä, että minkälaista kuparia käytetään, onko tämä rivitetty vai ei, niin siitä sitten se oikosulkuvirtakestoisuus laskee. Mutta jos esimerkiksi tämän alustan 30x10 kuparilla rivittäisi toiseen kaappiin, niin silloinkin päästään 52,5 kiloamperia ICV 500 millisekuntia. Eli ei pitäisi jäädä oikosulkuarvoista kiinni? Ei pitäisi, se on helppo valita. Ei tarvitse kiskopitimiä mitottaa, se on täällä, oikosulkuvirtakestoisuus on sisään rakennettu, että silloin kun me katsotaan taulukosta arvot tietyllä kuparilla, mitä käytetään, niin silloin me ollaan varman puolella. Aika modulaarinen ja muuntojoustava tämä. Onko myös rivitettävissä eli jatkettavissa? On rivitettävissä, eli pystytään rivittämään kaapista toiseen, voidaan jatkaa keskuksisällä, voidaan liittää päädystä, sivusta, voidaan tehdä T-muotoisia asennuksia, kulmia, mitä vaan. Mitäs vielä viimeisenä kysymyksenä, nyt tuo DC-puoli nostaa tuloaan, niin käykö DC
ratkaisu. Käy DC, eli testattu 1500 volttia DC-ratkaisuista. Tietenkin jätetään yksi vaihe pois, mutta samalla tavalla kuin AC:llekin. Kuulostaa tosi hyvältä ratkaisulta virranjakelu. Sitä se on. Kiitoksia mielenkiinnosta. Olkaa yhteydessä.